Moi ja Jens kaikille, se on JMG täällä. Aurinko paistaa ja hieno ilma. Ja tänään taas läpimenot Anniksella. Mutta ekaksi käydään puuvillas, koska sen jälkeen vielä aikaa kun Anniksella alkaa harkat. Mutta ei tässä mitään, et ekaksi puuville ja sit Annikselle. Joo, tietenkin. Hesburgerin teatterin evät. Jaas, nonni. Nyt sitä ollaan taas Anniksella. Paitsi vähän noin tunni aikaisesti täällä. Puolitoista pitänyt tulla, neljä piti vasta tulla paikalla. Mut aloittapa täällä jo. Muuta jos ihmetette, mistä toi Dante Hell nimi on tullut muistuu mieleeni. V2 jäätynyt enkelistä se on tuttu, koska täällä on kuvattu sitä. Täällä Porissa on V2 jäätynyt enkelistä kuvattu ja sitä on kuvattu täällä Anniksella myös. Ja täällä on muutama graffitikin täällä näin, mutta huomaatte. Mutta mennään sisälle. Ja se on lukossa. Operaatio sisälle päästyminen. Jaha, saataisiin vähän aikaa venata, että joku tulee avaa ovi. Mä lähetin kyllä viestiä, että kukaan Anniksella jo, et tulisi avaa ove. Mut venataan siellä välillä. Toivottavasti mä en kuole tänne näin kylmää ja viileää paikkaa. Kello on 5:05. Eikä kukaan vielä ole tullut avaa ovea. Kylmä on. Ja vähän mitä tästä selvitään? Selvitään. Toivottavasti tuu vielä tuohon. Oli. Tulee vattia väliin. Kyllä se voi tulla. Mä en tule enää voi. Mä en tule. Patera. Mä oon pelastunut. Mä oon päässyt sisälle. Missä? Olen pelastunut. Olen sisällä. Jes, nyt alkaa taas jälleen kohtaushärkät. Nyt tulee käymään millään 13 kohtausta käymään. Vaan niin pelkäs. Mä sanon, että kohtaus 13. Sanomappet! Kohtaus 7 mun mielestä. Niin, siis meni tosi hyvin. Hyvä, että muistuttelin ne lamput, ne on kivat. Ja Eevi ja Oona, kun olette kahdestaan vielä lavalla, niin teillä on molemmilla vähän semmonen, että ette usko katsoa toista silmiä, että vähän silleen katsoa nopeasti vähän ympärille. Ja se on siis tosi monilla on se, että ja sit se, että eihän sitä ajattele siinä lavalla, että tarvitsisi niinku. Mut sen näkee, kun olette silleen, eikä et ole homma katso sitä. Niin kattokaa ihan rohkeasti vaan silmiin toisiaan ja siinä olla. Paitsi Kiira kyllä välttelee se katseet, mutta... Joo, mutta sit sen jälkeen. Joo. Hyvä kaikki. Mikä kohtaus 14? Yes. Ensimmäinen vessa. Joo, se on se. Siinä ei ollut mitään. Jes. Ol kunnossa sit seuraava. Mikä viimeinen? Siis mikä? 12 kohtauksen, kun sä aloitat sen kilpailun. Se on oleellinen. Se on oleellinen ja se, että jos sä sössäät sen, niin sit se lähtee löysästi se koko kohtaus. Joo. Et se on niin kriittinen sen kannalta, että se lähtee sellainen. Vaikka se olisi vain, että kilpailun rumuudesta alkaa. Niin sekin on se Mut kilpailu 7. Mutta silleen, että se pitää tulla sieltä. Ja sit jos sulla menee pieleen, niin aloitat vaikka uudelleen, teet roolissa, sit on vaan silleen...
Ja sit uudelleen vaan. Mut silleen, että se pitää tulla. Joo. Miksi se muuten ole kilpailu rumuudesta voi alkaa? Se on parempi. Se on paljon yksinkertaista. Tai sit vaikka, Sä voit, jos sua haittaa se vuosiluku siinä, sä voit jättää sen ihan hyvin pois. niin, vaikka sellainen kilpailu vuoden rumuudesta voi alkaa. Tai kilpailu maailmankaikkeuden rumimman tittelistä alkaa. No joo. Tää vuosiluku pois. No mä yritän jotain keksiä siihen, sellainen helppo. Keksi joku, mikä sulla tulee Joo. sieltä nopeasti. Mä yritän keksiä. 13 nyt sit herkkille ja ne haat hautuun. Tää on niinku nolo. Siis, mä sanoin itse asiassa väärin, sinne haat tulee aina sen jälkeen, kun se tulee sen hahmon, joo. Eli se aina kun se tulee, kilpailija tulee, sanoo, se oli mummoakaan myös, mutta Ja sen huomaa siis kukaan teistä ei tiedä minne haat tulee, koska te ootte kaikki silleen. Entäs se, siinä jos pikku aapo, särkeekö hammas, tuleeko se siihen johden haava? siinä tulee haa, koska siis sehän ei toi sano heti mitään. Joo, Niin, mutta niin Se on poikkeus. Eli aina ensimmäisen replan jälkeen, kun se on tullut tohon. Joo. Mut se kun pikku aapo. Paitsi toi pikku. No niin, mut siinäkin se on ensimmäinen repla, mikä sanotaan sen jälkeen, kun pikku aapo on tossa. Niin, et sit kun mä sanon, että miten hurmaava tyrmävä näkyy, pikku aapo, särkeekö hammas, niin sit kun mä oon sanonut, niin siitä tulee se haa. Niin, okei, nyt mulla meni yksi, ei se mitään, mutta se tyrmä siellä on haa. Se meni taas. Mut käykää se siis, te ihmiset, jotka siinä vedätte ne haat, niin käykää keskenään ne läpi se dialogi ihan sillä, että mihin kohtaan ne tulee, koska silloin te niinku muistatte sitten. Ja sitten Milla, siinä kun sä oot globaali raha, Mä en niinku tiedä. niin asennetta, nyt sä oot semmonen globaali raha. Siis sä saat Sä voit olla syyllinen, että sä oot Siis globaali nimenomaan. rahaa. siis se fiilis, että niinku, siis sähän oot niinku silloin varkoisuuksessa puhuttiin, nämä on kaikki asioita, jotka yrittivät maailmanvalloitusta, sä olet ainut, joka onnistui siinä. Sä olet parempi kuin nämä muut. Ja sä saat maanantain sit sen viuhkan siihen, semmonen seteliviuhkan, niin käytä sitä siihen, että saat viihdytystä. Ja sillä sanot, että rahoja nämä ovat, niin viittaat siihen viuhkaan. Joo, mut sitten Funny, where are you? Funny pitää nopeasti. Mut niin on sanottu, että kun musiikki alkaa, niin musiikki alkaa siihen. Ai. Mut tulkaa sieltä niinku. No ne musat on nyt vielä vähän off, kun mä ajan niitä tuolta Joo, ja mä oon kännykästä tällä sanoa, että se on hetkellä. ihan hullua, koska sit on poistettu niin monta siinä välistä, niin mä en enää, mun piti varmistaa vielä tänään, että missä kohdassa se tulee. Joo, ja mä en saa mun duekon fiiliksi. Mä Mä oon varmaan 5 heti kun minuuttia. Misa vaihtuu kautta heti kun Funny tulee, niin sitten. Joo. Tai siinä Se niinku tuos mun vaihtuisin kohtauksia. Sä tulit ehkä ihan aikaisin siihen kahteen. Kyllä mä en. Ja siis joo, nyt oli huutelut oli ihan jees, nyt oli hyvä. Huutelut oli hyvät, sitä saa pitää Ja yllä. silleen, että jos huomaatte, että on hiljasta, niin huutakaa. Saaks nääkin? Ettei tuu semmoista awkward silence, Älkää kilpailijat huutako kuitenkaan, koska mutta te saatte ottaa yleisökontaktia kyllä sillain niinku, että saa esimerkiksi siinä kun sä oot tossa neuvomassa ohi, niin sä voit välillä kääntyä yleisölle, että ei sinä sieltä. Tiedän, että olet paikalla, minua varten. Mulla vaan. Hyvä. Mä luulisin tuossa niin kuin ei niinku meidän yleinen turvassa ole silleen Ai kuningattaren lasten juhlia. Vaikka se niin on varmaan vaan Mutta missä se sun repliikki, se on voittajia eikä häviäjiä, koska ei siinä ole mitään järkeä. Ei tule. on se aina häviä. Kyllä häviäjiä syytetään valehtelusta, koska ne on hävinnyt. Koska voittaja pystyy sanelemaan, mitä on tapahtunut oikein. Voittaja kirjoittaa historiaa. Entäs punkki ja hippi? Meniks meillä hyvin? Muuten hyvin, mutta teillä unohtui se alku siitä niinku tavallaan se jälkimmäinen puolisko siitä. Mutta sit kun fanit tulee, Niin se. teillä tuli siinä niinku semmonen, että ei olisi pitänyt aloittaa, mutta te ette muistanut selvästikään, että kumman replaa Kun mä tiedän milloin mun repla tulee, mun pian pitäis sanoa. Niin mä en muistanut, että mun piti sanoa, että ja miten sulla ja... Milloin mun repla tulee, mutta mä oon vaan hiljaa. Joo. Jos jompikumpi unohtaa, Niin. niin jos Sami unohtaa aloittaa, niin aloit sä sillä sun replay, Joo. koska sille voi ihan yhtä hyvin aloittaa. Niin. Se on vastaus mihinkään. Mut muutama meni parempi kuin eilen.
Meni paremmin kuin eilen, siis paljon paremmin. Joo. Mutta se kaipaa vielä vaan sitä, että te Joo. pidätte sen niin kuin täysillä. Joo. Ja eläydytte. Niin sit se oikeesti alkaa riittää. Joo. Mä en halua riskeerata. Sanos, minkä virheen sä teit kohtauksessa, jossa sun piti ottaa lehden? Mä otin Eeron plarin ja vein sen sinne lavalle. Minkä takia? Koska siinä oli lehti, mun pitää ottaa lehti. Tässä on plari. Mä en katso sin päin. Mä poimin sen plarin. Ai. Mitä sanot sinä siihen? No mä sain sen omasta mielestäni aika hyvin seivattu, että oli se nyt vähän vaikeampaa, kun siinä oli se plari muutamana osana siinä lattialla. Hashtag Annis life. Mikä rooli sulla on tässä näytelmässä? Mä oon Heluna ja Napoleon. Mikä niinku on niinku sanotusti sun näistä niinku päärooli, mikä sen niinku sä esität kaikista enemmän? Ai miten mä esitän eniten? Niin. Tätä Helunaa. Minkälainen tämä Heluna sinun mielestä se on? Se on semmonen ärsyttävä ja vähän pihalla oleva tyyppi. Selvä. Odotatko ensi-iltaa? Odotan. Kiitos. Jaa, kohtaus 13. Ei mennyt yhtään hyvin, meni aivan vitun surkeasti. Tai no ei kauhean surkeasti, taas kämmäsi yhdessä kohtaassa. Niissä on aina, joka kerta, kun mä yritän kuinka parhaa tavalla tehdä se, niin ei, menee pieleen. Kohtaus 13. You son of a bitch. Tämä on nykyään lamppu. Tämä ei ole pallo enää, tämä on lamppu. Ihka lamppu vai mitä? Lamppu tämä on. Lamppu, ei ole. Operation Tagin löytäminen. Noniin, löytyyhän se. Tämänpäiväisestä viimeisestä läpimenoista. Nyt meni aika hyvin kyllä, paremmin kuin eilen, mutta kohtaus 13 vielä semmonen. Se ei kyllä vielä ei oo kovin hyvin. Muuten ihan hyvin meni siltä, että mut se vähän pelkään, kun mitä mä oon noista muitten suorituksista nyt on kattonut, niin vähän pelottaa ensiltä. Kai se onnistuu, kun vielä 2 kenraaliharjoituksia tästä näin. Ensi iltaa vielä 4 päivää. Kyllä. Eikä huomenna harjoituksiin. Mut hei, kiitos jälleen kun katsoitte tämän videon. JMG kiittää ja kuittaa. Tai siis toisin sanoen hippi. Ja tulkaa ihmeessä kattoo tämän sitten ensi viikon keskiviikkon maailman rannalla. Ja muinakin päivinä. Mä pistän jossain vaiheessa vähän tietoa, koska näytökset on. Ei maksa paljon. Anniksella Annakatu 6. Muistatte löydätte minun Snapchatista Jamppaman, Twitteristä JMG, Facebookista Jamppamovies Games ja Instasta Jamppaman 15. Morjens.